meikäläisen nimi on Jontoloks ja tervetuloa uuteen videoon. Pari videoa aina on, että mä näin Ellasta ja Helmistä unta viime yönä. Joo, näin on. Näin pääs käymään, että mä näin Ellasta ja Helmistä unta. Mä en tiedä miksi. No, niin. No mitä unesta sitten tapahtuu? No, me oltiin jossain tapahtumassa, tupe-tapahtumassa oltiin, ja sitten mä pääsin juttelemaan niiden kanssa. Juteltiin tovi, ja ne oli hirveän mukavia tyyppejä. Ja tulin niinku juttuun, ja sit mä päätin kertoa, että mäkin tupetan, ja teen myös vähän erilaisia videoita, ja niin, ne otti kyllä se hyvin sen jutun, ei tuominut tai mitään tollasta, ja sit me mentiin vähän niin jatkoille, ja joo. En mä kyllä mitään sellaista miestä mä ottanut, koska mä en muutenkaan juo mitään sellaisia juttuja, että oli vesilinjalla, mutta meni vaan niiden mukaan, ja tultiin myös hyvin juttuun. Se on ihan ihmeellistä, että me tultiin hyvin juttuun, vaikka en ole ikinä nähnyt näitä Ella ja Helmiä ikinä livenä, mutta kun unessa se tuntui niin hassulle, että me tultiin hyvin juttuun. Se on aika jännä juttu, että unessa Ella ja Helmi vaikutti mukavilla. Mutta en mä tiedä, millaisen ne on livenä, että ne on unessa, että niin. Tää oli niin outo uni, että pakko oli kertoa videolla, että se oli niin ihana hetki viettää niiden kanssa aikaa. En mä tiedä, miten Ella ja Helmi tuli mun uni ees. Se on kyllä hassua. Näin on. Se on niin hassuuni, että oli pakko tehdä videon näistä jutusta. Olin sitten hengailemassa Ella ja Helmin kanssa, ja se mun olo siinä unessa, se tuntui siinä, että turvallinen olo jotenkin. En mä tiedä miksi, mutta se vaan jotenkin oli siinä unessa, niin et unet on vähän hassuja kyllä, että joo, mutta joo. No, ei voi mitään, vaikka nyt tuli nähnyt Ellasta ja Helmistä unta, niin en tiedä mitä sitten seuraava yönä tapahtuu. Näin siis, millaisia uneja mä näen seuraavana yönä. Jos mä nyt viime yönä näin unta Ella ja Helmistä, niin mistä mä nyt edes nähdään, vai nähdäänkö edes mitään, mutta joo, se on moro. Tila, huhtikuun kunniaksi mun kanava.